Nyt se kuvaa jotain ENCE hide and seek video. Ei se oo siellä. Se on musta. Mut siinä on mun mielestä on siinä valkoiset kuvat. Niin ne läpinäkyvät kuvat. Sulla oli nyt semmonen ne kädessä. No jostain syystä olisin laittanut sen tällaisen laatikkoon. Eihän sitä ikinä tiedä. Tää on kyllä aikamoinen niinku mysteeri. Aika outo tilanne. Tää on aika outo. Tosi outo tilanne. Sillä ei se ole täällä. Tää on niinku tiimivarkki parhaimmillaan. Ei voida oikeesti mennä servulle, jos... Me mennään yhdessä kattoo sun reppu. Mä oonko nyt jännittää? Et sä voi noin sitä etsiä. Bootcamp. Niin. Galaxy S10 Plus paikannetaan puhelinta. Ei voi olla. Viikko toiselle puolelle tiedä. Ai saa. Aivan taskussa. Mä oon löytänyt sen puhelimen jossain. Mä luulen, että se on mun oma. Ja mä oon löytänyt sen taskuun. Ei. Ai jaa vittu se etupannu. En oo. Oota. En vittu se.